Hei! Tällä videolla mä näytän sulle, miten sä voit antaa ensiapua itsellesi, jos sulla tuntuu, että niska on aivan jumissa. Eli mä puhun nyt tästä niskarusetista, joka on täällä ihan kallonpohjasta tänne hartioihin asti. Eli tää on tää niskapuoli, täällä on tosi paljon erilaisia lihaksia, ja kun se lähtee jumittamaan, niin sehän tietenkin haittaa pään liikkeitä. Se voi aiheuttaa vaikka vähän huimaustakin, huonon olon tunnetta, ja sitten vaikka jännityspäänsäryn kautta niin tulee tosiaan semmoista inhottavaa jomotusta, päänsärkyä. Ihan helpoilla hierontaotteilla sä pystyt vähän edesauttamaan sitä tilannetta. Ja mä näytän nyt ensin ihan oman kyynärvarren kohdalla, että 2 hierontaotetta, mitä mä tällä videolla nyt käytän. Toinen on niin sanottu sivelyote, eli me annetaan vähän painetta sinne alas kudoksiin, ihon kudoksiin, ja sieltä liuutetaan sormenpäillä. Me hierotaan nyt sormenpäillä, niille ei yleensä kannata hieroa, mutta kun sä itse hierot, niin se on melkein pakko. Hyvä. Ja sitten toinen on hankausote, eli silloin me ei hangata ihoa näin, vaan me painetaan pikkusen ja pyöritetään siitä kohdasta. Eli aiheutetaan vähän painetta sinne alaspäin. Ja nämä 2 on tosiaan tässä nyt 3 eri hierontajuttua mä näytän tässä. Ja mä näytän ensin näin kasvot sinne kameraan päin ja kerron nämä lyhyesti. Ja sen jälkeen mä käännän selän, niin te näette vielä täältä, miten mä sen käsittelyn teen. Mutta nyt jos sä haluat, niin nyt ei muuta kuin vähän tämmöistä hierontaväliainetta. Ja tämän sä voit hieroa sormenpäihin ja sitten tänne niskaan valmiiksi. Ja sitä ei kannata hirveästi laittaa, jos sitä on liikaa, niin sitten se on vähän liian liukas. Hyvä. Okei. Ja nyt lähdetään ensin sitä sivelyotetta, eli nyt lähdetään sieltä kaularangasta tänne sivulle päin sivelyotteella. Ja kannattaa toinen käsi laittaa tähän vähän niin kuin tueksi, niin me ei silloin rasiteta tämän hierovan puolen hartiaa. Eli niin siihen kaularangan kohdalle ja sieltä lähden liuuttamaan sen tänne sivulle päin mun sormia. Mä menen täältä alhaalta ihan tonne ylös. Sinne hiusrajaan, nyt vähän hiuksetkin siellä jo mukana. Ja sitten sieltä alas. Tätähän sä voit tehdä niin monta kertaa, kun tuntuu hyvältä. Mä näytän nyt vain sen 1 kerran aina alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Ja sama toiselle puolelle. Ja tosiaan tuetaan toisella kädellä täältä, niin muistetaan sillä lailla tämä ergonomia. Ja yritä pitää silti tämänkin hierovan puolen hartia olkapää alhaalla. Painat vähän alaspäin, että se ei lähde ylimääräisiä jännittymään. Hyvä. Toinen oli se hankausote ja nyt molemmat kädet ja tänne kaularangan, mä menen nyt tänne ihan ylös ja ihan kaularangan vierestä mä lähden pyörittämään täältä hiusrajasta asti. 3 pyöräytystä aina yhdessä kohtaa ja sitten sieltä tullaan alas. Ja tässä jos tuntuu, että hartiat on ihan jumissa, niin sä voit tehdä tämän 1 kädellä, eli taas tuet vaan toisella kädellä sitä suorittavaa kättä ja sitten vaihdat toistepäin. Ja tässä on nyt hyvä, mä tein nyt viimeisen vielä molemmat kädellä yhtä aikaa, niin tässä on hyvä niin kuin 3 tasoa tulla alas, eli ihan täältä keskeltä, vähän sivumpaa ja sitten tästä sivumpaa, vielä sivummalta. Hyvä. Noin. Ja aivan lopuksi mä suosittelen vielä, että sä käsittelet tätä kallon pohjan täältä hiuksista lähtien. Eli mä teen tämmöisen niin kuin kupin ja mä lähden täältä sitä hankausotetta. Ei taas niin kuin hangata sitä hiusta näin tai sitä hiuspohjaa, vaan paine ja sitten hangataan siinä. Eli haetaan niitä lihaksia sieltä ja muita rakenteita, mitä löytyy kalvoja. Siellä voi olla tosi kipeitäkin kohtia, että painat sen verran, mikä tuntuu hyvältä. Hyvä. Nyt mä näytän nämä vielä niin kuin nopeasti läpi, että miten nämä tehdään. Käännän selän.
Eli ykkönen oli tämä sively. Ja kakkonen, hankaus. Ja kolmonen, just kallonpohja. Hyvä. Ja sä voit tosiaan tehdä tämän ihan lyhyesti tämän sarjan, vaikka pari kertaa päivässä, tai sitten ihan pidempänä sarjana. Ja tosiaan muista se vaihtoehto, että tämä on ihan kiva tehdä selälläänkin, niin silloin sulla on rennompana tämä hartia. Lopuksi muutama pyöräytys, saadaan hartiat rennoksi ja sitten kädet ravista rennoksi. Hyvä. Toivottavasti saat ensiapua tästä. Ja jos sulla kiinnostaa tämmöiset vinkit, näitä mä jaan täällä kanavalla, niin ei muuta kuin ota kanava tilaukseen. Ollaanpa kuulolla taas. Moikka!